Taneli, se liira paska on jo ihan tulilla, kun Infinity Stoneit käy jo kädessä kuumilla. Thanos ikivanha paska farmaa ja pihalla, ja kädetkin jo kanan lihalla, kun olis ollut kylmissä pihalla. Taneli takapihalla riahuu, kun kattilat sisällä kiehuu. Taneli, Taneli, se mummo ja paneli, Taneli herää jo, oot Taneli mahti pontti, joka rahoja Aneli ja vieläpä laittaa lapsia raistani. Tämän paikan ikäraja on 10 €. Taneli, mitä mieluiti Infinity Countdownilla perseen. Taneli, Taneli, sun pitäis tajua, että lapsia saa raiskata tai Infinity Countdownia paiskata. Mä oon saanut sormia, niin lähetän perään 1000 sormia.